Joo, ei kun päin. Vaihto uudet nuo suutinrungon nuo suojakumittu. Sitten yhdestä on niin poikki. Tämä silloin purin, se oli niin kovaksi palana nämä, että enää on tuossa postissa tuli nuo on. Kympin nuo. Ei niitä taho enää joka kohdassa olla tuohon osia, niin enemmän se postikulut on tuoti. Siihen nähden älynyt on se on ihan Juankoskelle, mutta kun sieltä kun hakko, niin tulloopahan se sillekin hinta. Siihen nähden ihan, että muutenhan siinä jo on. Venttiilikoppa ei ole vielä kiinni ja sitä tehdä ihan, että muutenhan se ruppee siinä. Hän pannoo tuohon suuttimet paikalle ja tankkia ja putkia ja sitä tehdä. Nyt pääsis kohta sitten kokeilemaan, että mitä se saa.